Joni Tuulola, lauantai sauna Porissa SHPK kello 17. Mitä ajatuksia se herätti? No hieno paikka pelata lauantaina. Paljon yleisöä ja kova meteli ja tiedetään se porilainen hulluus, että se on hieno. Hieno kohdata näin lauantai-iltana. Mitä se vaatii HPK:lta se lauantai-ilta Porissa? No ihan niin kuin suoraan kamppailuvoimaa tarvitaan tänään paljon ja maalintehon tehokkuus on niin kuin tänään isossa kuvassa, että varmasti huippupaikkoja ei ihan kauheasti anneta. Että koko ajan mennään kuitenkin enemmän sitä pudotuspelikiekkoa kohti, niin paikat vähenee ja niistä pitää oikeasti viimeistellä. Niin, neljänneksi viimeinen ottelu runkosarjassa tänään edessä. Ainahan sanotaan, että se kevät on jääkiekko liian parasta aikaa. Minkälaisia ajatuksia tämä vuoden aikana herättää? No tätä ei ole pari vuoteen päässyt kokemaan täällä liigan puolella ja muutenkin ollut vähän vähissä nämä menestysvuodet tässä viime aikoina, niin todella hienolta niin kuin tuntuu henkilökohtaisesti ja joukkueen puolestakin varmaan voi sanoa tämän, että hienolta tuntuu. Että kyllä odotan, että panokset kasvaa vielä vähän se tuossa pari viikon päästä. Mitä näissä neljässä runkosarjan viimeisessä pelissä vielä pitää tehdä, että on sitten valmiina pudotuspeleissä? No kyllä me nyt joka peliä lähdetään tietenkin voittamaan, että se nyt on ihan ensimmäinen, mutta totta kai me yritetään nytkään tästä peliä vielä se viimeiset pykälät eteenpäin, että tässä nyt on ihan viimeinen paikka niin kuin hionne, missä on vähän heikkouksia, niin ne kuntoon vielä. Kuinka paljon seuraatte sarjataulukkoa, että sinne kuuden joukkoon pitäisi ilmeisesti mennä? No ei sitä nyt kauheasti tule seurattua, totta kai nyt katsoo silleen pelien jälkeen no, tulokset ja just mitä ässät on pelannut ja tällä näin, mutta ei sitä sen enempää tule kyllä kauheasti tuoteltua, että mihin me voidaan päästä tai niinku sellaista skenaariota tee tuo pääsisällä, että ne on huono juttu ja siinä alkaa helposti elää kuvitelmissa ja se ei ole mun mielestä hyvä asia. Ne viime aikojen vierasottelut ei ole ihan hirveän hyvin sujunut. Kotona on mennyt erinomaista, mutta vierassa vaikeampaa. Miten se vieras pelaaminen saadaan kuosiin? Me tuosta joukkueen kanssa ollaan jonkun verran juteltu ja se on sieltä asenne, henkinen puoli, ettei se miten saadaan kuntoon? Todella vaikea kysymys niin kuin yksittäistä sanoa. No, mä joudun jättää vähän niin kuin skippaa. Et paljon ollaan puhuttu ja henkinen puoli, asennepuoli. Sieltä se on uupunut. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos.